Tänään ollaan Turussa CrossFit Huntilla ja nyt on semmonen video, mitä mä oon ainakin odottanut kauan. Mä tiedän, että monet katsojat on venannut, kun päästään kurkkaamaan vähän kulissien taakse, että miten 9-kertainen CrossFit Games-urheilija Jonne Koski treenaa näin kisojen alla. Niin, mitäs meillä olisi tänään luvassa? Tänään aika paljon kaikenlaista. Mulla on tuossa kahden viikon päästä kisat Malagassa, jossa on Games-paikka jaossa. Ne on julkaissut 5 lajia nyt, niin tänään päästään vähän testailemaan niitä. Aloitellaan ekaksi tommosella pienellä voimakompleksilla clean and jerkkiä ja sen jälkeen vähän hapottavampi assault bike, bar muscle up -laji ja illalla sit jatketaan vielä testailua, mutta aika tiukka päivä tulossa. Kuulostaa aika suolaiselta ja veikkaan, että meikäläisellä tulee noutaja, mutta se nähdään kohta, eikä muuta kuin ruvetaan hommiin. Joo. Eli ekana meillä on clean and jerkkiä. Joo, clean and jerkki, kompleksi. Tää oli ehkä, se on aina kun lajeja julkaistaan, niin sitä aina toivoo tietysti itselleen ne kaikki parhaat liikkeet tulevan, mutta tää on ehkä mun se least favorite näistä kaikista lajeista. Jerkki on ollut vähän semmonen murheen kryynyt tässä viime vuodet, mutta se on mennyt eteenpäin. Tänään voitais vähän katsoa niin sanotusti, tunnustellaan vähän miltä se kompleksi tuntuu ja katsoa vähän mikä paino olisi ehkä mahdollinen kisoissa. Meillä on kilojakin, mutta nostellaan noilla paunoilla, ne on tässä lähellä, niin Joo. ei tarvii juosta painoja tuolta. Joo. Mä pystyn kertoa sit mitä siinä. Joo. Voidaan nostaa suurin piirtein silleen. Kyllä mä noin värit tiedän. Joo. Se siinä onkin pedollista, että sä lyöt siniset ja vihreät, sä luulet, että siinä on 80 kiloa, mutta siinä on oikeasti melkein 84 kiloa. Okei. Okay. Varsinkin jossain tempauksessa, niin se on aika merkittävä se 4 kilon ero. Mä itse mietin sen niin, että aloituspaino olisi semmonen, mikä tulee helposti ja terävästi, ja toinen yritys olisi semmonen, mihin sä oot niin sanotusti tyytyväinen. Joo. Ja kolmas yritys on ehkä vähän semmonen lottorivi, että jos se tulee, niin hienoa, ja jos ei, niin on silti tyytyväinen siihen toka-asetteluun. Laitatko aina heti alusta vyö? Joo, mä pidän sitä silleen löysällä varmaan 100 kiloa asti. Joo. Sitten mulla on tämmönen kauluri. Okei. Okay. Mulla on solisluu, niin ottanut hittiä niin paljon, että se on aika, en tiedä onko se luutunut tai se on niinku koholla. Joo. Toi vasemman puolen solisluu, niin se on tämmönen lift collar, joku kauluri, minkä mä löysin netistä. Niin yleensä käytän sitä treeneissä. Vähän hölmön näköinen, mutta se toimii. Näyttää vaan, että he jäätelöt kuinka stepä. Mä tarvitsin tommosen ihan samanlaisen mun kanssa, niin aina aukeaa tosta. Ja sitten kun se tuntuu, että se ei ikinä niin palaudu siitä. Jep. 110 jotain. 111. 111, joo. Jätän ton vikan jerkin näistä lämmittelysarjoista pois. Tarkoituksella ei kuluta liikaa Miltä tuntuu? Ihan ok. Vähän kankeelta ja huomaa, ettei ihan osu kohilleen kun et tehnyt, mut mulla on yleensä silleen, että alkaa vasta sit tuntea, kun se menee vähän raskaammaksi. Onko paljon treenaaminen muuttunut näin niinku, sä oot kuitenkin tätäkin niinku korkeammalla tasolla vetänyt jo se päälle 10 vuotta, niin on siis muuttunut ihan sikan siitä, mitä se joskus oli. Toki laiki on kehittynyt ja metodit ja sitten on tullut paljon niinku, omasta treenistä on tullut paljon järkevämpää. 10 vuotta sitten oli mitä kovempi treeni ja mitä enemmän, niin sen parempi. Joo. Se on nyt vähän muuttunut niin, että koittaa. Toki on edelleen kovia treenejä ja paljon volyymiä, kun tänäänkin tulee olla aika kova päivä. Mutta siinä on tavallaan joku idea tai syy, minkä takia me tehdään se nyt niin ja minkä takia me tehdään se yhteen putkeen. Ja, ennen se oli vaan, tehtiin vaan ja toivottiin, että se kehittää. Et mitä kauemmin makas maassa treenin jälkeen, niin tuntuu sitä parempi treeni. Aivan. Ei tunnu missään. Ei toistaiseksi. Ei varmaan pitäskään kyllä. Nice.
Hyvä. Usein niin voimalajeissakin, jos on teknisesti hyvä tai varma nostaja, niin se saattaa olla jopa parempi juttu kuin se, että sulla on semmoinen yksi, tai että sä oot hemmetin hyvä nostamaan joskus. Niin. Jos sä onnistut, niin sit se on tosi hyvä, mutta jos pystyy saamaan sen oman 98 pinnaa niin kuin joka kisoissa, niin todennäköisesti se tulee olemaan parempi kuin se, varsinkin se on se, mitä me tavoitellaan valmentajan kanssa, että koettaisiin saada sitä varmuutta vähän nostoihin. Että jos mä haluaisin saada tosi paljon lisää maksimivoimaa, niin se vaatisi sen, että ottaisin myös lisää massaa ja mä oon painanut joskus 91 kiloa ja mä sain ehkä tosi marginaalisia gainsseja nostoihin, lähinnä kyykkyihin ja maastavetoihin ja näihin, mutta sit se ei ollut sen arvoinen sen, kuinka paljon se söi mun niinku muista jutuista, että juoksu oli entistä huonompi ja voimistelutkin alkoi vähän kärsimään ja sit se ei kuitenkaan samalla tavalla siirtynyt laitteisiinkaan, että laitteissa on ehkä enemmän melkein pituus ja mikä sit ratkaisee ja sitä ei valitettavasti voi enää saada lisää. Se ei kyllä. Osais vaan jerkata hyvin. Takalle siinä rajoilla kannattaako ottaa poveriin, mutta se kannattaa niin kauan ottaa, kun se tulee. Nice. Joo. Nice. Come on. Joo. Olipa vaikea. Tippu kyllä hook-grippi pois tästä. Joo, toi on. Mäkin huomasin. Oli tosi löysä. Tarvii ottaa se. Tää on vähän rauhallisemmin tai vähän enemmän ajalla se tiputus. Niin, kyllä. Jos siinä menettää hook-gripin, niin saa sen sieltä ehkä vielä kaivettua, mutta ei se ole optimi missään nimessä. Koitan vielä yhden 10 korotuksen tähän suoraan, niin Joo. katsotaan miltä se tuntuu. Olisiko tää nyt sun kisojen aloitus? Todennäköisesti katsotaan vähän miltä se tuntuu. Todennäköisesti jo 138, 139 välillä. Joo. Et ehkä 140 olisi varmaan semmonen. Phone started jumping, what a day. Swear to God I need it, now I can't afford to wait. I just had a fan hit me up from Kuwait. Told him this would happen, now we not a minute late. Seen him down bad, now they tryna hate. Same one shot to hit me for the raise. Got a mill, now they coming with a blaze. Got the numbers, that's why I'm getting paid. I'm Really? gone just like the Perrier. It's one time when I'm looking at a face. On the low like I'm pushing another pace. Told him come down and I'll meet him at a gate. Got a check and I bought myself a place. They get some money and they blow it on bait. Joo. I don't flex but I'm pushing all the weight. Ja rauhassa. Told them all that's why I got it, what it takes. Varmasti alas. Phone started jumping, what a day. Swear to God I need it, now I can't afford to wait. I just had a fan hit me up from Kuwait. Told him this would happen, now we not a minute late. Ei pysynyt hook-grippi yhtään. Joo. Ja huomaa just sen tärkeyden niin kuin meidän tai CrossFitissa näissä kaikissa komplekseissa ja ylipäätään CrossFit-lajeissa tai lajiomaisissa lajeissa, niin se ei ole pelkästään se tangon ylösvienti, vaan pitää harjoitella myös sitä alastuontia, koska tässä kompleksissa se tuntuu melkein raskaammalta tosiaan, että se tuo sen takaseturäkkiin ja sit sais hallitusti tuohon pikku virhe siinä, niin sit se on Kyllä. tavallaan menetetty se kompleksi. Siinä on 145. Joo. Suurin piirtein. Jotain. Joo. Plus miinus 200 grammaa jompaa kumpaa suuntaan. Toi on vähän ärsyttävääkin jopa. Paunojen käyttö meidän lajissa. Amerikka on niinku ainut varmaan, missä enää nykyään käytetään paunoja ja sit harvalla salilla mä oon saanut, tämä onnekas mä oon saanut Rockwelltain joka kisaista yhden setin näitä paunoja. Oppinut sitä kautta käyttämään ja tietää aika hyvin, että mitä mikäkin määrä, millä se konvertoi kiloihin. Joo, se on aina itse kun kattoo kisoja, niin se on laskin kädessä silleen, että paljon tos nyt on ja
sit kun silleen, että sä siinä kisatilanteessa, kun sulla on rajallinen aika, sun pitää itse lastaa ne painot, ja siinä menee jo kilois niinku sekaisin, että mitä mun pitää laittaa, niin tolleen Paunoissa se helposti laittais liikaa ja sit ihmettelee, mitä tää on näin raskas. No niin, sit vaan. Meinas taju lähtee ekan cleanin jälkeen. Mitä? Tää pikku breikki ottaa uusiksi. Joo. Mä voin sähdättää välissä. Nice. No niin. Kunnon sormilukko. Noin. Yes. Ylös. Noin. Sama. Oli hyvä. Se on vaikea kyllä se. Jep. Oli niinku sama juttu tässä jotenkin tuolla peukun reunas vaan kiinni. Ja tunteet niinku ei sais vedettyä, kun kädet on jo ihan koukus. Silleen, toivotaan, että niin. se pysyy. Toivotaan ja yrittää teleporttaa sinne alle. Yes. Pika vielä. Se lähellä oli. Joo. Pirun lähellä. Kyllä toi tulee sit kisoissa. Niin. Se on niin eri aina kisoissa, että miten sytyttelee niinku lauantai-aamuna nostamaan vedet sitten kisoissa. Ja varsinkin tuntuu, että tämmöset, niinku missä joutuu vähän enemmän grindaamaan, niin on kisoissa helpompia. Semmoset, missä joudut ottaa tommosen vähän huonosti riipusten toisen. Niin ne onkin siellä yhtäkkiä paljon kevyempiä mitä tässä. Joo, meillä oli just tammikuussa oli Vodapalousas kisat, siellä oli pelkkä rive-kompleksi, niinku rive maasta ja rive riipusta. Niin silloin sama rive on ehkä mulle niinku, no rive ja tempaus on hyvät, että se on just enemmän tuo jerkki, minkä on ollut ongelmia, mutta oli paljon itsevarmempi olla lähteä siihen, mutta sitten muistan kun mä testailin sitä vähän raskain sarja, mitä mä otin treeneissä, niin oli 153 kiloa. Ja se oli niinku tosi grindy, että mä ajattelin, että se oli niinku ihan super rajalla silloin, mutta ja niistä oli joka ikinen nosto oli niinku paljon kevyemmän näköinen kuin mitä se mun treeni-effortti, että mä oon kyllä aina ollut silleen niinku tosi paljon parempi kisanostaja versus sitten mitä mä treeneissä saan ylös. Välillä se on jopa ärsyttävää, että sit se on vaikea saada semmoista itseluottamusta siihen, että jos ei saa treeneissä nostettua sitä, mitä pitäisi nostaa kisoissa. CrossFitissä mun mielestä vähän auttaa se, että siinä on niinku, tehdään koko ajan, niin sulla ei tule yhtään semmoista hetkeä, että sä jäät niinku miettiä, että hitto, että saaks mä sulla ei aikaa kelaa sitä. Että se on niinku koko ajan vähän semmoinen meininki päällä ja painoi lentää sivussa ja se tulee niinku niin nopeasti. Ja sit just se, että vaikka sä mokaisit, niin sulla on vielä chanssi yrittää uudestaan yleensä. Vaikka käytännössä ei välttämättä ole helppoa tämmössä, varsinkin jos tämän kompleksin vika tiputtaa, niin se ei jeesaa, mutta niin. Ihan kiva, että tulee välillä semmosia itselleen niin sanotusti huonoikin, jota väkisinkin niitä tulee, että vaikka tavoite olisi olla kaikessa mahdollisimman hyvä, mutta on se, väkisinkin on jotain juttuja, mitkä on itsellä vähän haastavempia, niin taas ne on usein semmosia, mistä ainakin on mahdollisuus jäädä niin paras fiilis, jos onnistuu tavallaan ylittää itseänsä tai tekee hyvän suorituksen jossain semmoisessa, minkä on tarponut nyt, no mä oon oikeastaan mun olkapääleikkauksen jälkeen ollut just jerkit
tosi haastavia, niin se on aina semmonen peikko takaraivossa, että vitsi, että kumpa ei tulisi järkkejä tai kumpa tulisi jotain muuta voimatestiksi, niin vaikka mä työstän sitä, mä teen pari kertaa viikossa järkkejä ja kaikki, ja se on mennyt kyllä tosi paljon eteenpäin siitä. Mutta edelleen se on vähän jäljessä mun kaikkia muita nostoja. Pitää vaan saada se itseluottamus. Pitää ehkä kerran vielä koittaa ensi viikolla toi kompleksi ja ottaa pari viikkoa kuitenkin kisoja. Joo. Ja usein se tulee sit kun jotenkin on lauantai. En halua latoa mitään tekosyitä tähän, mutta lauantai on aika usein. Tää on mun viikon viimeinen treenipäivä. Niin yleensä mun nostosessio ajoittuu siihen maanantaille niin lepopäivän jälkeen. Ja keskiviikko on mulla semmonen palautuspäivä, niin torstaina. Yleensä maanantai ja torstai on mun niinku raskaimmat nostot. Joo. Koska nostot on myös se, mitä mun pitää treenaa eniten ja on tavallaan isoin kehitystargetti. Joo. No mitä jos nostot on niinku isoin kehitystargetti, niin mitkä sulla on niinku selkeitä semmosia vahvuuksia, että jos sä näet, että nää tulee kisoissa, niin sit tietää, että ollaan vahvoja? Mä sanoisin, että kaikki voimistelu, oikeastaan melkein mikä vaan voimisteluliike, ja sitten tämmönen perus crossfit niin lajiomainen perus crossfit-jyystö, jossa on purbeita, trustereja, niin siinä mä oon kyllä yleensä tosi vahvoilla. Ja myöskin tämmöiset kestävyysjutut, mä pyöräilen aika paljon, mutta ne on ehkä enemmän tosi spessuja juttuja, mitä tulee ehkä gameseissa, ja uinti tietysti, mulla on uintitausta, kilpauintitausta, niin se on ehkä niin sanomattakin selvää, että jos mun ei hirveästi tarvi enää uida, että mä pärjään varmasti aina crossfitissä. Niin. Mutta sitten taas kaikki laitejutut, mä oon aika pieni kokoinen crossfit-urheilija, kun painan 86 kiloa, niin sit se on vaikea tavallaan kamppailla, jos joku on 100-105 kiloa, vaikka mulla on hyvä kestävyysominaisuudet, mutta silti sit laitteissa niin se on oikeastaan vaan se, kuinka paljon sä laitat tehoa siihen laitteeseen. Kyllä. Pienestä kehopainosta on vähän haittaa. Mutta sitten taas jos tehdään jotain omalla kehon painolla tai liikutetaan jotain, niin just voimistelua tai näin, niin sitten ne on kyllä yleensä ihan hyvä. Ja tehdään mavet pois, ja meillä oli iltasetissä maastavetoa. Nyt säästetään, meillä oli niin myöhäinen aloitus, niin säästetään vähän aikaa. Ei tarvitse lämmitellä siihen erikseen. No niin, sehän on hyvä vetää pois. Sekin oli suht raskasta. Joo, 2-3 reps in reserve, heavy 3. Tuleeko tehtyä paljon perusmavea? Nyt on tullut kerran viikossa tehtyä. Joo. Mä yleensä teen vähän enemmän semmosia pitkiä sarjoja, kutosia ja kaseet, se on enemmän semmoista voimakestävyystyyppistä. Se toimii mulle. Aika usein on lajeissa 104 ja 160 maastavetoa tai on tosi paljon ylipäätään, kun nostetaan maasta rinnanvetoja tempauksiin. Niin se voimakestävyys itse koen, että on melkein tärkeämpi kuin ykkösmaksimi. Toki sitäkin välillä testataan, mutta se on kuitenkin harvemmin mitä ykkösmaastavetoa on. Joo. Vähän tuntuu edelliseltä alaselässä. Se oli semmonen rutistus se vika sieltä tippu niin eteen. Nyt on vähän laihtunut, huomaa aina, että mihin reikään menee helpoiten. Tai sitten on jo liian pitkä aika aamupalasta. Kama. Joo. Hyvä. Te voi ottaa kuin enempää tänne. Joo. Ei tarvii jos. Se on. Siinä nyt sanoi jo alaselkä niin, että onko sulla usein tälleen, että sulla on niinku 2 raskasta voimaa niinku samaan päivään? On mulla aika usein, mulla saattaa olla nosto ja sit kyykky tai nosto ja verot ja kyykky siihen päälle. Mutta useimmiten treenikaudella mulla ei sit ole hirveästi muuta siihen niin päälle tai sit jotain lisää aksessorinostoja.
Mut joo, sekin meidän lais on, jos vaikka painonnostoa vertaa tai näin, niin sit sulla on se 2 nostoa, mihin sä treenaat, tai 2 kisanostoa. Meillä on rajaton määrä kaikkia nostoja, niin sit on niin paljon asioita, mitä pitää treenaa, niin sit se on vähän niin pakkokin yhdistellä niitä. Ja sen takia sit se kokonaisvolyymi yleensä per liike ei ole välttämättä niin suuri, mitä ehkä painonnostajia. Eka coach Jami oli laittanut nämä maastavelut ennen iltasettiin, mutta mä tein nyt itse muutoksen siihen lähinnä ajan säästösyistä myös, ja ei ole ehkä optimi verrattuna tuohon. Tai kun me tehdään toi lajiomainen setti suoraan tähän perään, että maastaveto yleensä syö ehkä semmoisen kaikista terävimmän kärjen pois siitä suorituksesta. Noniin. Siinä on eka osio paketissa. Eka 2. Seuraava onkin sit. Se voi tuntua vähän ikävämmältä kuin nämä osiot. Et siinä on laji on 30 kaloria assault bikea, 30 tankomuscle-upia ja 30 kaloria assault bikea. Mikä sulla on veikkaus tuohon seuraavaan lajiin? Niin mihin se pitäisi päästä? No meillä on se etu, että me nähtiin tää sama laji oli just viikko sitten Mayhem Classicissa, mikä on sama kisa, tämmönen karsinakisa Gameseihin. Ja siellä oli sama laji, mutta se oli ekobikilla. Niin siitä pystyi vähän kattoo osviittaa, että mikä se aika tulisi olla. Niin 4 minuutin pinta on tosi hyvä aika. Iso etu siinä, jos on kapasiteettia, pystyy sprinttaa sen koko eka 30 kaloria. Mä ite luulen, että varsinkin ekobikilla, miten mä oon hyvä bar muscle upeissa, mutta jos mä sprinttaan liian kovaa, niin sitten mä vielä selviydyn bar muscle upeista, mutta sitten se mun toka bike hyytyy niin pahasti. Käydään testaa, katsotaan miten käy. Mä veikkaan, että jos mulla menee alle tuplat siitä, mitä sulla menee, niin sit mä voin olla ihan tyytyväinen. Ei, kyllä kai. Osaatko ajaa enää? Joo. Joo, mä en tuu vetää lähellekään noin. Mä lähden sunnuntai-ajelulle ja sit katsotaan, miten menee noin mupit. Mä en halua alkaa sprinttaa tätä koneet silleen, että se ei ala laskee mun kaloreita. Niin, pitää nyt tässä vähän, mä koitan tänään semmosen alkuun sprintti, 15-20 kaloria, sit just vähän rullailee loppuun. Joo. Ja todennäköisesti tarvii 2 osassa yrittää tehdä muscle upit. Ehkä 18, 12, 20, 10. Joo. Joku semmonen. Sitten vaan mahdollisimman tokaa baikkiin, nyt ei oo paljon strategiaa polkea niin kovaa kuin jaloista lähtee. Niin. Siinäkin toki olisi hyvä, jos sitä pystyisi vähän, jos on semmoista maksimitehoa vielä, että pystyisi alkuun vaikka sprinttaa vähän tai ehkä jopa tekee semmoinen osa sprinttejä, että kiihdyttää ja sitten vähän himmailee, kiihdyttää ja himmailee. Ja sit kun nois kaikki on nykyään niin hyvin tangolla, että siinä on varmaan niinku vaikea tehdä semmoista selkeää eroa, kun sit taas tossa niinku pyörässä häkkiä teet sen niinku 10 sekuntia eroa sillä, että sä oot isompi ja pystyt niinku sprinttaamaan se kovaa. Ja Joo, se ei nykyään enää 30 rengasmasalapit olisi vähän eri, se on sen verran haastavampi, että mä luulen, että siinä tulisi enemmän erottelua. Et musta tuntuu, että sit taas isot urheilijat kärsii enemmän rengasmasalapeissa, mutta bar-masalapeissa isotkin urheilijat pystyy niin helposti hyväksi käyttää sitä laajaa kippiä ja se ei niinku tavallaan sakota tai rokota niitä tarpeeksi. Siinä mielessä tossa, niin kuin sanoit, niin ei ole kyllä, siinä voi ehkä 5 sekuntia ottaa kiinni, jos sä lepäät vähän vähemmän kuin kaveri, mutta se on aika nopeasti hävitty sitten siinä tokalla pyörällä. Joo. Ei ole bar muscle up -laji, vaikka se kuulostaa paperilta, että siinä on aika pieni merkitys. Pitäisi olla melkein tuplaten, jos haluaisi, että sillä olisi oikeasti niin iso tai isompi merkitys. Toki jos sä oot tosi huono niissä, niin sillä on varmasti iso merkitys.
Sama Markus. Mene vaan. Loppu asti. Nice. Oh. Hyvä. Ei paremmin kuin odotin. Tuntui todella kivalta. Aivan järkyttävä hedari. No, kisois varmaan vikabaikki. Mä en ite kyllä pysty enää niinku sprinttaa siinä. Mut vika 10 kaloria. Siinä ehkä 5 sekkaa vielä. Joo. Oikein vaan vetää semmosen loppukirin ja Paljon sulla oli aika? 3.40 jotain. Joo. Kyllä mä luulen. Niin 3,5. Mulla oli aika pitkä, vähän turhan pitkä ehkä toi tauko. Mä tein 22 ja 8. Joo. Et nyt jälkikäteen riippuu vähän kuin hyvä se grippi on siellä ja miltä tuntuu, mutta toi jo 18-22. Mieluummin jopa vähän liian pitkä setti eka. Joo. Ja jättäis mahdollisimman vähän. Tässä on kuitenkin niin hapoilla jo tässä vikas pyörässä, että se ekat 5 kaloria menee vähän niinku lepuutelles käsiin vaan. Joo. Ai vittu kun sattuu. Kädet vaan jalat. Joo, kädet. Joo. Kädet ihan hirveä. Hyppää vähän pyörätä. Joo. Pikku cooldown. Pakko hakea jotain juota. Joo. Oliko verenmaku Muistanutkaan kuin hauska tää on. Se on todellakin verenmakuisuus. Joo. Ja kohta tulee yskä perässä. Miten sä teit muscle-upit? Mä tein 12, 7, 5, 3, 3. Nice. Et se... Mä oletin kanssa, että ois pystynyt tekemään pidemmän ekan setin, Joo. mut sit hyytyin ja sit tavallaan... Sit niinku... Mut se oli ihan rajalla, kun mä menin... Vikat 3 meni just sille ihan chicken wingille. Juu. Ei ois mennyt yhtään sen nopeammin. Tai tosi kova. Se jäi about minuutin mulle. Ja mä kuitenkin tein 2 osassa bar muscle-upit. Jos sulla tuli 3-4 taukoa enemmän, niin sä oot kyllä varmaan polkenut ihan aika lailla yhtä kovaa kuin ekas jäit sen. Joo. Sitä mä pohdin, mitä jos sprinttais ton koko ekat 30 kaloria, että mitä tapahtuisi. Haluatko kokeilla? Voidaan katsoa tässä. Heti tähän perään. Mä en jaksas enää sprinttaa 30. Se on vähän... No on vähän tämmösiä lajeja, että sit jos... Mä en muista mikä on. Niitä tainnut finaalilaji olla, mutta aika usein finaaleissa on tämmönen just joku ecobike. Joo. Ja semmonen sprinttilaji, missä on aina semmonen ansa tai iso riski, että jos sä lähet liian kovaa, niin voi olla, että sä voitat kaikki niinku ylivoimaisesti, jos sä pystyt pitää se. Mut sit voi olla, että se seinä tulee ja sit seisoskellaan tuolla minuutti, kun Niin. ei tule enää muscle-uppeja. Joo niin. Niin ja ne on yleensä just semmosia, että mikä on ihan kiva, että siinä saattaa vikaslais vielä tapahtua Jep. asioita, niin siinä ne on mielenkiintoisia katsoa. Sitten on vielä yksi finisheri.
No niin. Hyppynaruja, koska ei saatu vielä tarpeeksi käsille pumppia. Heavy-naru kisoissa julkaistiin. Se on veli tässä on yksi sponssi ja meillä on käytössä siellä sit yhdessä lajissa nää heavit hyppynarut. Näissä on aika paksu, tää on tosi paljon paksumpi kuin norminaru. Sitten on myös tämmöstä aika painavaa kumia ja nämä kahvat on, en tiedä mitä sanoo tätä painaa, melkein ei se nyt kiloa paikkaan, puolen kiloa ainakin. Niin. 350. 200, jep. 350 grammaa. Mut silti se tuntuu niinku kädestä tosi painavalta. Mut näitä on meillä, tässä on solmut, koska tää on lyhin malli mitä siitä on. Ja tää on aivan liian pitkä mulle ja aivan liian pitkä varsinkin mua lyhyemmille vielä. Mutta katsotaan saadaanko me lisää vaihtoehtoja kisoissa. Mutta on joutunut tekemään tommosia solmuja. Sitten setti taisi olla 4x75. Mä unohdin noin wall facing handstand push-upit. Pitää tehdä näissä supersarjoin. Meillä oli Maven kanssa supersettein. Tähän voi sit rakentaa oma tason mukaan defisittiä. Eli liike on tämmönen. Kuinka pitää tehdä? 5. Okay. Mä varmaan rakennan sitä vähän. Tee ekat noilla vai. Tuntuupa mukavalta äskeisen jälkeen. Kannattaa koittaa tuoda vähän enemmän päät läpi, niin että se olisi vähän enemmän olkapäällä, että sulla on aika paljon niinku pelkästään sitä ojentaa, että jos se hyytyy, niin sitten hyytyy. Joo, huono olo. Huono olo? Joo, ihan hirveä. Se tarvit sokeria. Onko sulla mitään palkkaria tai mitään? No mulla tässä, mä otan tästä patukkaa. Ota haukku sokeria ja jos tulee liian huono olo, niin skippaa tää vika osio. Go to vauvaruoka. Okay. No aina 1 tai 2 tämmöstä. Mikäs meillä oli setti? Kuinka paljon näitä? 75. Joo. Mä katson, mä teen varmaan joku puolet siitä, mitä sä teet. Pestä aikaa sitä naru. Oho. Oot sä tehnyt heavy-narua ennen? Joo, tää onkin. Se on painava. Se on todella muuten heavy. kannattaa miettiä sitä ihan niinku norminaruna, että kannattaa koittaa pitää kyynärpäit vähän lähempään kroppaa. Joo. Niin että sit varsinkin kun väsyy, niin sit jos sitä alkaa viemään liikaa tänne, niin se kuluttaa tosi paljon olkapäin. Sitten vaan rennosti. Yrittää hyppiä samalla lailla kuin normaalisti, ettei hypi liian korkea. On se helppoa. Koita yksi setti vielä. Tei 3 tuplaa tuntuu, että syke nousi siihen. Just niin, että siinä helposti lähtee, kun se painaa, niin se lähtee ajaa rintaa tonne päin, sit on pakko hyppiä korkeammaan. Että et pysyy vaan pystyssä ja just noin. Heti pala parempi. Okei. Ja me laittoi every 2-3 tähän kompromissi. Every 2:30. Joo. Pitääkö se molemmat tehdä niinku siihen aikaan? Joo. Joo. Joo, nyt kun meillä tuli toi huspu tohon lisäksi, niin voi aloittaa. kiva Jami kattoo tän videon sillä lailla, että meikäläinen muokannut kaikki osia, kun unohtanut puolen. Kuinka pitkään sulle se kestää yksi treeni? Tää on aika vakio niin aamusetti, 2,5-3 tuntia. Joo. Yleensä mulla on aamu paljon, tai niin on vähän enemmän pakattu siihen kamaan. Myös sen takia mä oon aika huono syömään niin päivän aikana. Tai mulla kestää, mä en pysty treenaamaan kauhean nopeasti niin ruoan jälkeen, ja sitten myöskään pysty yleensä lounaalla syömään ihan hirveästi. Niin aamupala menee ja sitten koitan saada mahdollisimman ison aamusetin tehtyä ja sit lounas ja yleensä iltasetti on paljon tehokkaampi, sellainen 1,5.
riippuu vähän mitä, jos saattaa olla vaikka vaan juoksuun, niin sitten menee tuntia. Välillä jos mä oon salilla, niin se on 1,5. Maks 2 tuntia. Vedät sä sit jotain, just onko sun yleensä aina jotain energiaa niin kuin se aamusetin aikana? Joo, mulla on hiilihydraatti juomaa tai jotain lisää. Jotain urheilujuomaa pullossa. Mä juon pullin yleensä. Pullin aina ennen aamusettiä tai setin aikan. Välillä saattaa mennä 2, jos on 3 tunnin settiä on jotain muuta, mihin tarvii pientä kofeiinikikkiä. Siitä saa hiilaria. Sitten treenin jälkeen mä juon palkkari, missä on myös hiilaria ja proteiinia. Sitten tämmösiä saattaa mennä 2. Joo. Välillä on välillä mä nappaan tosta proteiinipatukan kanssa. Joo. Et se vähän riippuu että millainen se setti. Niin ja kun CrossFitissä nämä kaikki on semmoista, mikä vedetään niinku kuluttaa just nimenomaan tämmönenkin aika tehokkaasti himeen ne hiilarivarastot, vaikka sä vedät vaan 4 minuuttia, jos sä vedät sen ihan täysillä. Niin siihenkin niinku lämmittelyt ja cooldownit siihen päälle, niin siitä tulee äkkiä niinku, vaikka toi kestää 4 minuuttia, niin siinä tulee äkkiä niinku aktiivistakin aikaa 15-20 minuuttia. Sitting on 25 racks. Just got started, no we ain't done yet. But a new crib, that's a goddamn flex. Sign that check. Told him that shit. Tämä Markus. Hennosti vaan. Tästä tulee niinku se CrossFitin hienous, että ei varaa olla missään huono. Joo, tääkin on nää aika spesiaaleja tämmöset heavy ropeit ja niinku wallflexin husput, että se tämäkin hyppynaru, jos sä oot ikin ennen tehnyt tämmöstä, vaikka sä olisit tehnyt normihyppynaru, se on tarpeeksi erilainen, että se ei kuitenkaan hyödytä ihan hirveästi. Se, jos sä osaat normituplia hyppiä. Mutta ekalla se on niinku pakko treenaa tätä. Ekalla meni 35 meni niinku putkeen. Nyt ei se ole edes 10 niinku putkeen. Joo. Kun on pikkasen väsynyt. Sitten se just, jos se tulisi lain keskellä, niin se olisi noute ja tulisi. Time I showed them how it works. I seen them in the shit, but now they all worse off. I ain't in a race if I ain't coming first. I'll take a step back if they ain't in the game now. It was moving slow, so I had to find a pace now. All they trying to talk, not the time or the place now. Coming for the pot, and I got a pocket ace now. Menikö putki? On se hurja. Hyvä. Nice. Hei. Yes. Thanks. Eka setti valmis. Oli aika pitkä. Mäkin oon ihan valmis. Pitkä setti. Sitten vähän palautuu. Iltapäiväsetti menee vähän myöhäisempään. Joo. Ehtii ruoka laskea. Meillä on vaan 2 osioa jäljellä. Joo. Pitäisi olla aika nopea. Toi äskeinen se edelleen veti kyllä niin mehut pois, että tuntuu, että muutama hypy ja heti on taas sykkeet pilvissä. Toi on just jos varsinkin noissa sprinttilajeissa se on niin pienestä kiinni, että jos sä annat sen 98%, niin sun olo on huomattavasti parempi sen jälkeen verrattuna siihen, jos menee vaikka vähän ylikovaa ja se joudut oikeastaan tässä 101% itsestä, sitten pääset maaliin sen, niin se on ihan niin yö ja päivä se ero siinä fiiliksessä. Mullakin toki nyt testaa näitä kisalajeja, niin
pitääkin vähän ehkä koittaa jossain mennä vähän liian kovaa ja katsoa miten se toimii, mutta ylipäätään treeneissä niin aika harva, kun kysyt aiemmin miten treeni on just muuttunut, niin kun on niin paljon juttuja mitä pitää kehittää, niin se on tosi tärkeää, ettei yksi osa-alue mun treeneissä mene niin liikaa yli. Sen takia voimaprosentitkin on yleensä, tai tosi harvoin mä menen feiliin asti. Niin ja ei sitä millään voi vetää aina niinku kisavetoja, koska kyllä se tietää kisojenkin jälkeen, että kuinka kauan siitä tavallaan kestää aina palautua Just niinku niin. normaaliin. Niin onko nyt niinku treenit erilaisia kuin sitten tavallaan kauan ennen kisoja? Nyt on kuitenkin pari viikon päästä jo skabat, niin onko nämä jotenkin enemmän laimaisia vetoja? Joo, on aika paljon enemmän just tämmöisiä settejä, että mulla on saattaa olla, että nostoissa ei ole enää mitään isoja progeja käynnissä, että se on enemmän tommoista, että käytetään jossain isossa. Sitten sen jälkeen aika pitkälti lajiomaisia treenejä intervalleina ja nyt, että kun me tiedetään ne kisalajit tai osa kisalajeista, niin sitten on vähän pakkokin koittaa tai tehdä yhdistelmiä niistä ja koittaa niitä lajeja, että se olisi muuten vähän niin kuin asettaa sitten alta vastaajaksi, jos ei olisi lainkaan testannut tai treenannut niitä. Toki tässä on vielä 2 viikkoa kisoihin, että on pakko myös pysyä kunnossa ja tehdä niin kuin normitreeniä, että ei voi vaan kokeilla näitä lajeja toisessa jälkeen. Aivan. Se ei kuitenkaan kehitä sitten tiettyyn pisteeseen asti enää. Juoksu mulla on edelleen nyt aika iso paino, että kovat kuntotreenit on aika pitkälti juoksua, että se on mennyt nyt eteenpäin, mutta vieläkin pitää kehittyä ja se on semmoinen varmasti tulee olemaan ikuinen projekti, että koitetaan keksiä mulle paras tapa kehittää sitä, että onko se volyymi vai intensiteetti vai mikä se on. Niin ja se on niin vaikea, että kun se sotii niinku ihan suoraan kaikkea niinku tuommoista raskasta nostamista. Niin. Jos sulla toinen pääpaino on sitten taas se, että pitäisi tehdä niinku niitä raskaita painoja saada ylös, niin miten sen kaiken niinku tasapainottaa niin, että molempia pystyisi tekemään, niin se on aika vaikea. Sitä just, että tuntuu, että on itsellä se haastavin kombo just, että nostot niin maksimivoima, räjähtävä voima ja juokseminen. Niin. Siellä on jotain herkkuu. Hei! Sinne lähti. Patukka löytyi. Se on aina se ei ennen tehnyt, siis se oli pentuna tai tosi pitkään, varmaan 2-vuotiaaseen asti, että se ei suostunut syömään mitään kotona. Että jos vaikka se olisi jättänyt ruuan kotiin, niin se ei suostunut syömään sitä, jos hän oli yksin. Sitten oli pakko aina olla katsomassa tai seurana, sitten se vasta suostui syömään. Nyt se on alkanut, Peppi on 3,5, nyt se on alkanut vähän ryöväämään herkkukaapista kaikkia luita ja kaikkea, aina se jättää yksin kotiin. Kuinka tarkka sä oot siitä, mitä sä syöt? En mikään niinku hirveän tarkka siinä mielessä, että laskisin kaloreita tai makrojakaumaa niinku super tarkasti. Toki siinä mielessä tarkkaa, että mä koitan syödä mieluummin vähän enemmän kuin tarve, että saa energiaa tarpeeksi, palautuu ja jaksaa treenaa. Mutta niin aiemminkin oli puhe, niin mä oon aika huono syömään varsinkin päivän mittaan, mistä on pakko välillä käyttää tai koittaa kuroa sitä energiatarvetta umpeen niin lisäravinteilla ja juomalla päivän mittaan jotain lisäenergiaa. Ja se toimii mulle hyvin. Ja sitten toki silmämääräisesti oppinut aika hyvin arvioimaan, että mikä on oikea määrä hiilaria ja kuinka paljon näyttää 100 grammaa proteiinia suurin piirtein. Et koittaa pysyä niinku suurin piirtein niissä oikeissa määrissä. Peppi! Peppi! Siellä olit. On varmaan ollut paljon käyttöä. Joo, tää on siis meidän Pasara, meidän talouden. Joo, kaikki
kaikki silloin terde tehty. Juu, tällä on terde ja ton tallin tehtiin tällä. Ja sitten mulla on tässä on meidän... Tää on vähän kesken niin sanotusti tää. Siinä on meidän kahvikuppi. Haluatko No niin. Kello. Oi perkele muuten painaa. Paljon se painaa? panos. Toi on meidän... Joo. Ois pitänyt ottaa testinä, että pystyykö juomaan yhdellä kerran kahvin tosta. Menis vielä. Sitten kun ei enää mene, niin vielä. No niin. Sulla on aikamoinen fillari-collectionikin täällä. Joo, on kertynyt. Moni näistä on Canyonin nyt yhteistyöpyöri ollut. Onnekas saanut hyvä yhteistyökumppani. Canyon on saanut se on hyvin paljon hyviä pyöriä niin, että ne on periaatteessa nyt pyörä joka maastolle. Mulla on maastopyörä ja sähkömaastopyörä ja maantie kiituri ja sit gravel chygä. Ja siinä on salikin. Joo, tää on just vasta valmistunut, tai ei ole ihan vielä valmis, vähän on vielä lattiaa ja tulee Rokuelta ensi viikolla vähän lisää dumpelia ja kaikkea hyllytavaraa ynnä muuta, että saa vähän järjesteltyä. Ei tarvi, täällä on lämmin. Kesä tulee. Eilen tuli lunta. Niin, ja aamulla vielä. Sykee pelkästään semmoista kepot helkotteellisesti ihan tapis. Tosta parikymmentä sekkaa pois juoksulaudista. Ehkä vois juosta ehkä vähän ylivauhtista verrattuna siihen kisasuoritukseen. Vähän keuhkos jo muistuttaa tosta aamupäivästä. Vähän joka paikkaan sattuu, niin se on hyvä. Vähän kankeeta. On. Todella kankeet. Se 4-5 tuntuu näin pahalta. Eli treeni on... Tää on nyt preppiä yhtä lajia. Malagan Vodlandin kisalajia varten. Mä testasin sitä lajia tossa muutama päivä sitten, niin nyt tehdään vähän niinku siihen preppaavia intervalleja. Me tehdään 15 kyykkyä, 800 metriä juoksua ja sit perään 5 kyykkyä. Me tulee treenattua myös sitä juoksun jälkeen väsyneenä niin nopea transitioni, että saa niin, treenattua tai nostettua se säkin nopeasti kyytiin ja tehtyä pari kyykkyä loppuun. Vinkki on, että vaikka se painaa ja tuntuu, että menee jalat hapoille, niin kannattaa yrittää kyykkäillä silleen mahdollisimman nopealla tahdilla. Et mitä kauemmin sitä joutuu pitää sitä säkkiä tuolla ololla, niin sitä enemmän se tietty kuluttaa ja Joo. hengästyttää. Nopeasti ne pois alta ja heti juoksee. Joo, no onneksi sai sen verran anteeksi, kun ei ollut toista 90 säkkiä, niin mulla on jotain plus 70 jotain. Mä luulen, että toi on aika lähellä 80. Veikkaisin. Joo. Suomen vielä treeniä, tai kuinka monta treenipäivää sulla on viikossa? Sunnuntai on lepo. Joo. Yleensä mä treenaan maanantai, tiistai on niinku tuplapäiviä ja sit keskiviikko on vaan yksi treenaaminen kevyt väli. Se on pyöräily, nyt mä oon käynyt uimassa taas pitkästä aikaa keskiviikkoisin ja sit torstai lauantaihin taas niinku tupla. Huomaan, että varmaan pystyis treenaamaan niinku joka päiväkin, mutta sit se laatu niinku kärsis siitä, että mä tykkään siitä, että mä saan maanantaille ja torstaille oikeesti ne avainsessiot tehtiin niinku mahdollisimman tuoreen, niin saa niistä enemmän irti. Se
toka juoksu tossa. Väkisinkin hyytyy. Se tekee se niinku monta kertaa. Ei pysty ihan noin kovaa lähteä. Ei oo paljon semmoista bouncea enää juoksussa enää on niin. Löntöstä. Joo, niin oli. Mä voin pahoin. Otatko se selkeästi tähän? Tämmönen liikeyhdistelmä, että saadaan kyllä paikat varmasti jumiin, että hiekkasäkin kanssa kyykkääminen ainakin itellä on semmonen, mulla aina pari päivää niskat vähän jumisti, että se on varsinkin 90 kiloa, se on niin iso mörkäle, että sitä ei oikein saa mitenkään mukavasti. Sulla on se ihan miten sattuu aina ja pumppaat niitä kyykkyjä. Sä oot minuutin pitänyt niskoja tommosessa epämukavassa asennossa. Tuntuu aina seuraavan päivänä, että pää ei meinaa kääntyä. Se on sit huomen edessä. Ihan hirveä. Heti kun koitti kiristää juoksua, niin vaikeutui kyllä noin kyykyt ihan pirusti. Varmaan 10 sekkaa nopeampi juoksu. Sitten 5 sekkaa takkii 5 kyykyssä. Se on just, ei se... Mä en usko, että se on sen arvosta, että puskee liikaa tossa. Mitä? Joo. Noin loppu. Jaha, viimeinen. Joo. Ottaa vähän rennomman juoksu, mutta nyt on kyykky. Onko sä mitenkään muuttanut treenaamista viime vuodesta? Sulla oli aika vuoristorata kausi. Joo, se oli se. Siinä tuli se yksi huono viikonloppu, mitä en oikein vieläkään tiedä niin mistä. Tai mikä selitys silloin oli. Mä tulin kipeäksi heti sen viikonlopun jälkeen, että ehkä mulla oli joku, mikä vähän vei niin sitä terävin kärkeä pois, mutta kyllä mä olin niin heikko verrattuna niihin mun treenisuorituksiin ja siihen mun alkuvuoden kuntoon, että jotain siinä kävi. No ollaan me tietysti muutettu ja otettu opiksi niistä, mitkä meni kaikista huonoiten niissä kisoissa ja koitettu parantaa ja koittaa vähän uusia juttuja just niin juoksemisen parantamiseen, että saisi siihen varmuutta. Se on ehkä yksi juttu ja sitten ehkä alkukaudesta, koska mulla oli myös muuten aika paljon muita kiireitä. Kotona rakennettiin talliin ja mulla oli tosi paljon reissuja ja muutamat kisatkin siihen. Niin ei olla niin sanotusti kiirehditty sen kisaprepin kanssa. Mikä musta tuntuu, että ehkä mä myös itse viime vuonna loin vähän itselleni semmoista painetta siihen voittamalla Openit ja voittamalla quarterfinaalit, niin itselleni mä oon koittanut olla välittämättä liikaa, mitä ollaan muut on mieltä tai jotkut mediat kirjoittelee tai laittelee luo tämmösiä ennakkopaineita, niin mä en usko, että se on vaikuttanut muuhun, että se on ehkä ollut enemmän se mun oma paine pään sisältä, että okei, nyt tää on se vuosi, kun mä menen ja voitan gamesit ja nyt mä oon niin elämäni kunnossa ja sitten kun mentiin sen finaaleihinkin, niin en mä edes ajatellut, ei mun niin mielessä edes käynyt semmoinen vaihtoehto, että mä en niin edes pääsis gameseihin.
me switch the flow, a new bounce. Coming to the den with a lion, I'm gon' pounce. Know I've been a king for a while, got a ring and a crown. That's the bling with the blow, but the team is about champions. You can tell by the ambience of this sound. Referee scream, rest in peace, and think twice if you never see me, just no doubt. This ain't no regular thing, I came for the ring, you know what I mean. If you're talking, it's hard to be nice. I play with all of my life. You see my name in the lights, better get right. This ain't no regular thing, I came for the ring, you know what I mean. I shoot my shot and it's clean. This is my city, yeah, this is my team. If you're talking, it's hard to be nice. I play with all of my life. You see my name in the lights, better get right. Champion. 5 sekkaa hävisi tokaa ja sitten siitä vielä 15 sekkaa vikaa. Toka oli 5 sekkaa nopeampi ja sitten vika oli sama kuin eka. Mä tein varmaan vikalla, mä en oo varma. Mä tehdään vain 14 kyykkyä ekaan. Sitten mä tein 6 tuolla vikalla. Ollaan koetettu ehkä vähän painettomasti treenaa just verrattuna viime vuoteen. Sitten on muutenkin elämässä tapahtuu paljon kaikkea. Meillä oli muutto ja meillä on tulossa perheen lisäystä. Sekin varmaan vaatii vähän harjoittelemista sit uusi arki, että saa mahdollistettua vielä treenit ja unet sun muut siihen samaan kuvioon, mutta eiköhän ne kaikki siitä selviä sitten kun aika koittaa. Mutta muuten koen, että mä oon ihan hyvässä kunnossa sairasteluista huolimatta, niin numerot näyttää ihan hyviltä ja ollaan saatu kehitystä niissä osa-alueissa, mihin ollaan haluttukin tai mihin ollaan panostettu, ja toivottavasti ne sitten saa valjastettua ne myös kisalavalle, että se on aina se haaste, että se on usein helppo tehdä jotain progeja ja kehittää sun tuloksia tai jotain tiettyä osa-aluetta salilla ja kotona ja saada se testien perusteella näyttää hyvältä, mutta sitten se on myös toinen asia onnistuu tavallaan tekemään se kisoissa ja ajoittaa se sinne sopivaksi. Mutta pian se nähdään 2 viikkoa ja katsotaan miten ollaan toistaiseksi onnistuttu. 4 rundia, 2 legless rope climbing, 12 metriä käsillä kävelyä niin, että siinä on ramppi keskellä ja takas tullessa 12 metriä niin, että siinä on 2 piruettia takas tullessa ja sitten 1 rope, legless rope climbing. Tää on enemmän tämmöistä skillitreeniä vaan, ei oo niin justiis meneeks levot ihan. Tää on hyvä tehdä skillitreeniä tälleen niinku päivä freesinä viimeisenä freesinä oikein, niin tai jotkut on freesejä, jotkut ei. Sä vastat revanssin raitista. Joo. No, sä oot ennenkin päässyt maistaa tätä crossfit-urheilijaa tai huippu-urheilijan arkea. Miltä tähän mennessä tuntunut? No kyllä mä voin sanoa, niin kuin mä tiesinkin, että tästä pystyy niinku yhden päivän tätä voi taistella, mutta sitten tarvii muutama lepopäivä sen jälkeen. Siinä on niinku, tää on vähän tämmönen kuin tiedätkö, kisapäivä vetäisi. Vähän samanlainen, että joutuu niinku itsestään antaa jokaisessa vähän liikaa, että pystyisi niinku tekemään saman vielä huomenna uudestaan. Jep. Joo, kyllä se on. Ja toistaiseksi pitäydytään noissa myyntihommissa. Se on helpompaa. Ei sekään varmasti helppoa. Mä inspiroidun tai mun mielestä on ihan huikeet seurata jotain urheilijoita, niin kuin esim. Tiimikameri Ludde, mikä tekee ihan täyspäiväisesti töitä, siis on insinöörinä ja tekee vielä nyt reissuhommia, käy Ruotsissa joka toinen viikko ja silti onnistuu tekemään niin kuin, treenit, käytännössä melkein samat treenit, ehkä vähän vähemmän volyymiä tai saattaa olla vähän enemmän lepopäiviä siellä sun täällä, mutta kuitenkin käytännössä samalla tasolla kisaamaan ja tekemään ne päiväduunit siinä ohella, niin mun mielestä se on. Mä menen itse vaan kotiin makaamaan ja käytän koira ulkon ja mulla on kaikki vapaa-aika tankata ja palautua settien välissä, että se on sinällään, ei se sit helppoa tee, mutta se on helpompaa ylläpitää tämmöistä. Niin, kyllä se niinku palautuminen on kuitenkin tässäkin lajissa se varmaan niinku yksi tärkeimmistä, että sä pystyt tekemään sen niinku tarvittava määrän duunia, niin sitten se, että pystyy pienen lapsen ja duunien kanssa palautumaan, niin siinä pitää olla aika velho.
Kyllä. Joo, siinä ei voi vetää aikatauluja tällä, että ollaan vielä 7:30 kelloa jo. Joo, salilla. Ja tehdään se vaan silleen JUK-aikoon, niin sit tulee, mä tykkään niistä. Siinä tulee myös semmoinen pikku paine, että on pakko itse sit suoriutua, ettei kaveri saa liikaa lepoa. No niin. Sä tuut saamaan lepoa nyt. Heitän kaverin Se on hyvä valinta, jos haluat lepoa nyt tässä vaiheessa, jotta meikäläisenkaan JUK-aikoon. Joo. Tonne ei oo pakko koskea, kannattaa varoittaa sellaiset ruuvit. Joo. Ruuvit, niin niihin on helppo lyödä käsi. Monta näitä oli? Joo. Niin. Odotatko mä, että sä vedät kokonaan läpi ja sitten? Joo. Joo. Mikä muuten olisi sitten tällä niin huippu-urheilijan arjessa sit vaikeinta? Sanoit, että on helpompaa, kun saa siihen vaan keskittyä. Mutta... No varmaan tehdä se oikeasti, se on helppo sanoa, että tekee ja palautuu ja tekee asiat mahdollisimman hyvin koko ajan. Ja se on helppo tehdä se 1 päivää tai 2 päivää tai niin viikonkin, mutta se, että pysyttelee siinä ja tekee sitä säännöllisesti koko ajan ja koittaa mahdollisimman vähän rönsyä. Toki itsekin tulee välillä vähän rennommin ja pidettyä hauskaa ja ehkä vähän karottua rutiineista, mutta ylipäätään se, että se on munkin elämän pääsääntöisesti ollut 12 vuotta niin kuin sitä, että pyrkii menemään ajoissa nukkumaan ja syömään hyvin ja oikeasti käytetään salilla 2 kertaa päivässä, niin ehkä tavallaan se on välillä haastavaa, että se välillä olisi niin kuin kiva tai helpompi jäädä sohvalla tai tehdä jotain hauskaa kavereiden kanssa ja näin, mutta sen sanoisin, että sitä jaksaa vaan vuosi vuodesta takkoa ja tehdä sitä duunia säännöllisesti. Sitten varmasti. Come on, mene. No. Jatkuu täältä. Vai koko rampi uudestaan? Jatka vaan siitä jo rampi edestä. Nyt meni niskat. Ei tullut. Jalat vähän suoremmaksi se piruetin aikana. Joo. Tuntuu, ettei olkapäässä näe mitään. Joo, oli itsellekin piru haastavat nämä piruetit. Joo, no mennään vaan. Ja sä voit myös tehdä seuraavan tekee vaan. Voit koittaa ramppia, jos haluat, tai sitten tekee vaan 12 metriä käsillä kävely. Hop in the car, watch it go vroom, vroom. I told them all that I will soon. Knew as a child back in the womb. Oh, told them step back, I need my room. Hop in the car, watch it go vroom. I'm in a whip, so I gotta zoom. They tryna talk, they not in the room. I've been so real, I'm dead to the tomb. They in the way, they gotta move. I got a gas, they running on fumes. Told them jalat back, koukkuu. it's something new. It's me and Dan, you gotta choose. I'm taking what's mine, I'm doing fine. Don't see the vision, they looking so blind. I hit my lawyer, don't have the time. Crossing my T's and he dotting those eyes. Don't take offense if I do not oblige. I can't relate with like none of these guys. They hit me once and I'm cutting the ties. No niin, lämpäs. Hop in the car, watch it go vroom, vroom. I told them all that I will soon. Knew as a child back in the womb. Oh, told them step back, I need my Pääst lantioon eteen, jalkoja vähän koukkuu. Hop in the car, Kyllä siis kaalut eteenpäin. I'm hopping now I gotta go. I'm looking back, they not even close. I need a I got a wave like I'm on the coast. Soon as it's done, I did the show. So where that I'm
Ei tule enää mitään. Ton niin loppu. Olkapäässä ei mitään jää. Ei mitään. Yes. Hyvä Ari. Kiitos seurasta. Kiitos. Huhhuh. Hyvä lopetus. Ymmärrän vaan, jos nämä on kuitenkin tämmöisiä skillsejä, mitä et varmaan hetkeä ole tehnyt tähän vaiheeseen päivään vielä. Mulla käy melkein just niin, että ne alkoi paranee loppuun kohden, kun mäkään on nyt ramppia tehnyt pitkään aikaa enkä piruetteja, niin sitten heti kun tavallaan muistaa taas miten sitä tehdään, niin sitten se paranee. Nämä on just kaikki näitä juttuja, että näitä kun sä tekisit tiedätkö, 2 viikkoa tai kuukauden silleen 2-3 kertaa viikossa, ihan vaikka vaan 5-10 minuuttia, niin todennäköisesti se kehittyy sit ihan sairaasti. Ja nää yleensä niitä, kun nää tulee aina tehtyä silleen freshinä ja nyt tälleen niin kaiken päälle, niin huomaa, että se on paljon päästä kiinni. Ei jaksa niinku keskittyä niin paljon kuin se vaatis, kun tuntuu vähän pahalta. Et kun on jo tuolla joutunut ottaa muutaman kerran kovaa, niin, mutta silleen se tulee kisoissa. Ei se ole välttämättä se eka laji freshinä, vaan se on se vika, sit kun on vähän hapola ja kova paine alla ja silloin pitäisi mennä. Jep. Niin sit myös vähän tottuu tekemään juttuja ei täydellisissä olosuhteissa ja myös ehkä vähän oppimaan sitä vauhtia, että mikä se voisi olla jos sä oot aivan rikki, niin sitten ei voi olettaa, että sä voit lähteä ihan samaa vauhtia kuin huippukunnossa treeneissä lepopäivän jälkeen. Kyllä, sanotaan, että jos kisoissa olisi pitänyt lähteä niin tommoset, mitä se tuntui ton niin köyden jälkeen, niin mä olisin ottanut vielä ekstra 10 sekuntia aina niin. ennen kuin olisi lähtenyt. Mutta sitten tossa vaan se, että okei, no mennään nyt sitten, tai ei se mihinkään mene. Hyvin tuli tehty. Tosiaan kamerallekin haluan sanoa, että ei ole joka päivä tämmöistä tai ei ole joka päivä ihan näin intensiivistä tai kovaa harjoittelua. Tämä oli vaan tämmönen kisapreppipäivä usein. Nyt varsinkin kun ollaan näin lähellä kisoja, niin koitetaan vähän niin ajoittaa sitä vielä silleen viikonlopulla, koska me tullaan kisaamaan viikonloppu, niin yleensä se on torstai, perjantai, lauantai, kun mulla on vähän tämmöistä kovempaa settiä. Sitten yleensä alkuviikko on aika paljon kevyempää tai kevennettyä. Niin. Ja kovasti Jemia kisoihin, ja jos haluatte seurata jonne kisamatkaan, niin Pikkulinnut on laulanut, että saattaa tulla jotain uutta sisältöä myös jonne YouTubeen lähiaikoina, joten kannattaa käydä ottaa se haltuun. Ja ennen kuin tulee, niin pääsette katsoa sen viime kauden sarja, jonne teki hienon sarjan siitä tuosta viime kaudesta, niin sieltä kannattaa käydä katsoa vähän enemmän juttua kuin mitä tuossa puhuttiin. Ja sitten tietenkin jonne Instagramin kanssa haltuun. Hei, kiitos paljon. Kiitos paljon. Tämä oli todella siisti päivä ja kauan on venannut tätä, että pääsis äijän kanssa kokeilemaan. Niin oli kyllä hauska. Joo, oli kiva, että saatiin järjestettyä ja katsotaan mitä ensi kerralla keksitään. Kyllä, just näin. Hei, kiitos jälleen kerran, että tulitte katsomaan ja nähdään sitten taas seuraavassa videossa. Kiitos.